täällä on IO Gamer ja tänään pelataan Autot 2. Joo, ja täällä on kans Artsi Gamer. Ja me ollaan edelleen Ihon kotona pelaamassa Autot 2. Tai no, pelaamassa leikkaa. Ja minä aloitan nyt minun introni, eli morjesta! Ja tänään tää on taas Artsi Gamer 2000 ja tänään me pelataan Ihon kanssa Autot 2. Ei oo tunnettu peli. Mutta jos näette tämän pelin jossain, niin kantti ehdottomasti ostaa, jos äitini antaa luvan, tai sitten ostatte itse omilla viikolla. Toi oli kivasti sanottu. No ihan sama. Kuitenkin, tää on kiva peli ja Pelaamme nyt vapaa-pelillä kaksin taistelua. minä olen tämä alaruudussa oleva jäbä. Tää on tyttö, joka on pinkki. Ja Iho on Martti. Martti Hinausauto. Martti Maailman paras pakittaja, joka ei ole oikeasti. Koska mitä ihmettä? Kaboom! Ei ollut siistiä todellakaan. Miksi Martti sanoi, se oli kyllä siistiä. Hei. Tuo oli varmaan kovin ääni, mitä mä oon sanonut. Tai kovin. Ai. Hei sinä! Hitti. Utinen. Kato mitä mä löysin. Kato mitä mä löysin. Oh no! Oh no! Ei! Yeah! Woohoo! Ei oo mitään vuhuuta. Aijaa! Ai sisä! Yeah! Mulla on edelleen vihreät helti. No se Oh on no! Mä menisin kuolla tohon palloon. Tosiaan pari kuvausta meni pieleen ja silleen. Sen takia nämä pisteet ovat vähän isommat. Mutta niin. Voi vitsi. Ai! Jaa! Mitä tapahtuu? Minä lennän. Sitten lennä. Have a live and fly. Sanoinko mä sen ees oikein? Ja arvaa mikä mun selässä nyt on. Mikä? No! Se menee uti, koska minä teen näin. Älä tee Ei! Ai! Yes! Mä osuin! Ai, sä olet Sanokaa kommenteissa, että pelaatteko tätä peliä. Sanokaa kommenteissa. Joo, se olisi kiva, jos te pelaatte, mutta ei se haittaa, jos te ette pelaa, koska eihän tämä tunnettu peli olekaan. Tosiaan tilatkaa JH-kanava ja mun kanava, koska niin. Ei! Ai! Missä olet? Ai, mun HP on niin vähis. Skeitti tulkki. Ei mitä? HP-palkinto ansaittu. Mä voin saada kultaa kohta. Sulla on jo kultausta. Enää 4 pistettä. Tuossa on 3. Missä? Ruiko? Veraajo! Hui! Hello. Mitä sä ammuskelet siellä? Ai! Mistä sä saat noita aseita? Mä en oo vielä saanut kertaakaan paitsi videon alussa. Ehkä. Et oo saanut kertaa. Ai. Kuvittelin vain. Kuvittelit vain. Voinkohan mä saada sen? Ai! Miksi näitä... Tuossa on yksi! Aion saada sen. Aikan tuli. Yes! Oh no. This is so good. Miksi mä menin tonne, kun mä katsoin sun ruutuun koko ajan? Oh no, sulla on 6, mulla on 8.
Ei taas. Kosto elää! Miten tämmöisellä pikku pinkillä tytöllä voi olla oikeesti noin myrrejä? Mä otin tän vaan sen takia, koska tää on nopea ja tää on ihan sikan läpän näköinen ja tää on niin läppää. Se on. Tuki. Marttilla on konari. Missä sä oot? Siellä sä Missä sä oot? Mitä? Voi vitsi, mä en saa sua mitenkään kiinni. Mä en saa sua mitenkään kiinni. Oh, Miten minä saan sinua kiinni? Mä sain sut kiinni. Et saa. Oi. Oh no. Ei. Rapatapatapatapatau. Ai. Tuo sattui yeah. aika paljon. Eikä. Mitä mä tein? Sä niin voitat tän. Sulla on enää yksi. Eikö sulla ollut vaan yksi toi? Niin se. Näyttävästi jo. Okei. Mitä mä teen? Twenga. What the? Watsuvenga varavitsira. Vannava. Ei mä pakitaan koko voitolla ja... Ai tällä. Miksi mä laulan tuota koko ajan? On vähän vaikea pakittaa ja koittaa hoidella sua. Tämä onkin Jihon haaste. Wait a minute. Ai, mulla on toi. Mikä päivä tänään oli? Tänään oli keskiviikko. Torstai. Torstai. No joo.